No maalivahtina varmaan aika sellainen enää hyvin liikkuva, räjähtävä ja ihan hyvin on niinku tekniikat hallussa. Sitten taas ihan henkilönä niin aika positiivinen ja sosiaalinen kaveri, että helposti tulee toimeen. Mikä syyt niinku sai sut valitsemaan nimenomaan Jypi? No ehkä jopa se kokonaisuus, että täällä on niinku toiminut jääkiekko pitkään ja hyvin ja täällä on hyvä harjoitella ja hyvä pelata ja hyvä työskennellä. Täällä on hyvä niinku organisaatio, että se on varmaan se suurin syy, miksi tänne tultiin. Jätkät ottaa hyvin mukaan ja on helppo tulla joukkueeseen ja pääsee hyvin treenaan, kaikki on hyvin. Mitkä sun Henkko tavoitteet on nyt tulevalle kaudelle? No, pärjätä joukkueena ja sitten kehittyä itse eteenpäin. Ne on ehkä ne tärkeimmät, että niistä lähdetään liikkeelle.